Terve. Tänään mä ajattelin vähän puhua uudesta vuodesta ja mielipiteitä sen viettämisestä ja raketeista. Tänä vuonna mä en aio ostaa raketteja, enkä ole ostanut yhtäkään rakettia, koska A, mulla ei ole varaa, ja B, niin se ei ole mulle enää mitään viehätystä. Että jos mä niitä haluan kattella, niin mä kattelen kun muut ampuu ja tosta parvekkeelta ja tolleen. Ei oo innostusta niihin enää. Viime vuonna mä ostin parilla kympillä, vaikka silloinkaan ei olisi ollut varaa. Mutta tuli kuitenkin ostettu. Sitä edellisenä vähän enemmän ja mitä kauemmas mennään, niin sitä enemmän niihin on mennyt rahaa. Että olikohan 70 vissiin isoin summa, mitä mä oon niihin tuhlannut. Toinen yleinen uuden vuoden vietto tekeminen on ryyppääminen, juominen. Ja sitä mä oon tehnyt myös nyt viimeisen 5 vuoden aikana vissiin joka vuosi. Ja vissiin yksi vuosi on välissä ollut jossain välissä. Mutta useimmiten on. Ja nyt tänäkin vuonna mä aion juoda, mutta en ryöpätä. Koska mulla on itellä huomenna harkat ja lauantaina on sitten pelit, niin ei oikein viiti senkään takia. Mutta kuitenkin ottaa aion ja samalla katsoa kun muuta muskeleraketteja ja niitä raketteja kaverin kanssa tai kavereiden kanssa olla ja viettää aikaa tämmöstä. Mut tällä kertaa mulla ei ole muuta. Laittakaa tonne alas kommenttia, että mitä te meinaatte uutena vuotena ja mitä te olette tehnyt näinä muutamina aikaisimpina uusina vuosina. Mut tällä kertaa ei tosiaan muuta. Me keskustellaan ja katsellaan seuraavalla videolla. Se on moro.